Moi. Eskola Jonne Amersportsilta. Seuraavaksi tutustutaan Salomonin RCX Skinny sukseen, joka on teidän Intersportin yksin myyntimalli. Suksi on uretaanirakenteinen. Suksesta löytyy G5 pohja, mikä on paras Salomonin pohja, on liukas, kulutuskestävä. Sekä suksesta löytyy S-Race-suksista tuttu Pomoka Skinny Insertti. Karva on pikkusen pidempi, tiheempi, mikä auttaa siihen, että suksi on vielä liukkaampi, mutta myös pitävämpi. Suksi on jo selkeästi tarkoitettu aktiiviharrastajille, mutta sopii helppoutensa ansiosta myös aloitteleville. Suksia joutuu selkeästi jo enemmän hiihtämään, eli suksessa pitää, tai hiihdossa pitää olla enemmän ponnistusta, niin suksi pitää. Mutta tekee sen hiihdettävyyden ansiosta suksesta liukkaamman. Ja suksi ei niin helposti töki epätasaisella ladulla, mitä esimerkiksi RC8X.